Moikka kaikille! Nyt on kyselty niin paljon kulmakarvatutoriaalia multa. Varmaan jotkut meikkiblokkaajat hirttäis mut, koska oikeesti mä en oo mikään ammattilainen ja mä haluan tehdä aina asiat tosi yksinkertaisesti, helposti ja tosi edullisesti. Niin tässä on nyt sitten mun versio tästä, miten ihan tämmönen tavis voi tehdä omat kulmakarvat. Ja hetkonen, eli mulla on nyt tässä näin mun kulmissa, niin mä oon nyt tehnyt tämän puolen jo valmiiksi, eli tolta se näyttää. Ja muuten mulla on tässä ihan meikki valmiina. Ja sitten tää on vähän tämmönen miten tuon sanois, repaleinen tai joku. Ja mitä mä käytän muutaman viikon välein tämmöstä Refectosilin kulmakarvojen värjäyssettiä, värinä ruskea, ja tää on se, muistaakseni siinä on kahta eri ruskeaa ja tää on se tummemman ruskea. Niin mä laitan tämmösen. Tästä kestää, tässä lukee 12 käyttökertaa ja se varmaan oikeesti pitääkin paikkaansa, että suurin piirtein 12 käyttökertaa. Väliin tulee vähän tummemmat, väliin vähän vaaleimmat. Mä en oikein osaa sitä miksiä aina tehdä. Eli mulla ei oikeesti ole edes noin tummat noi kulmakarvat, mulla on ihan onnettomat noi mun kulmat. Ja sitten mun salaisuus on tässä. Eli tää on L'Orealin, mä oon kokeillut hirveästi kaikki erilaisia kulmakyniä. Jotkut on jotenkin tekee suttusta jälkeen, on liian pehmosia ja jotkut on ihan taas liian kovia. Ja tää on L'Orealin Dark Brunette on tää väri ja 303 on se numero. Mä en tiedä oikein näkyyköhän tästä, jos mä laitan tohon, kokeillaan, en tiedä. Mutta miten mä aloitan tän? Hyvin yksinkertaista. Vähän hiuksia pois tieltä. Mä laitan aina tommosta CC-voidetta ja sitten pikkasen sudinpuuteria siihen päälle. Ja mä oon huomannut yhden semmosen jutun, mitä joillain ihmisillä on välillä, että jos ne suoraan siihen alkaa laittaa kulmia, niin se jää vähän, näyttää, että siellä kulmissa on semmosia puuterin tai jonkun voiteen jotain paakkuja, mielestäni se on vähän ällön näköistä, niin siihen on helppo ratkaisu tässä kynän toisessa päässä, niin tälleen mä vaan sudin, että sinne ei jää semmosia paakkuja. Näin. Ja sitten hyvin yksinkertaista. Mä otan tän toisen pään ja mä tykkään pitää tän semmosena tosi terävänä. Ja tästä mä alan vaan tekemään tämmöisillä pienillä vedoilla. Mä aloitan tästä alapuolelta. Ja jos sulla on kotona semmonen peili, mistä sä näet myös tonne sivulle, mä en tiedä miten mä tän selittäisin, mutta se on hyvä katsoa myöskin sivulta, että miltä se näyttää, että kun sä suoraan katsot edestä aina ittees, mutta ihmiset katsoo sua myös sivulta, niin se voikin näyttää yllättävää kyllä sun kulmakarvat tosi hassuilta, sitten kun sä näet itse semmosesta sivupeilistä, tai voit ottaa vaikka itsestäsi kuvan tälleen sivusta. Niin se kannattaa tsekata, että se kulmakarvan muoto ei ole hassu. Ja kulmakarvahan pitää alkaa, niin kuin jos mä laitan tämän kynän nyt tälleen näin, niin se pitää tuosta nenän kulmasta alkaa. Eli älkää piirtäkö sitä ihan tänne keskelle asti, näyttää aika hassulta. Ja myöskin toinen, nämä on tosi, niin kuin varmaan te kaikki nämä tiedätte jo, mutta mä nyt sanon nämä silti. Ja toinen on, että kun sä laitat kynän tästä näin, niin se pitäisi loppua tohon noin, kun sä laitat sen tohon nenän ja silmäkulman kohdalle noin, niin se pitäisi loppua, että se ei saisi jatkua enää siitä alaspäin. Mutta kuitenkin jatketaan. Tää on hyvin yksinkertainen tää mun tapa, miten mä teen, mutta siis tämmöisillä pienillä hennoilla vedoilla. Mulla varmaan tää kulmissa kestää itse asiassa kaikkein kauimman aikaa, mitä mun meikkaamiseen tulee. Mullahan on siis noi irtoripset, mitkä nyt siis niin kun, siis ne, mitä mun piti sanoa, siis ne nopeuttaa tätä mun meikkaamista tosi paljon nykyään. Ja mä en niistä kyllä vähän aikaa aion luopua. Mutta hei, katsokaa tästä, tää alkaa muodostua. Oho, nyt taas mennä. Ei haittaa, jos väliin menee vähän jotenkin huonosti jostain kohtaa, ottaa tän toisen puolen vaan
Ja tää onkin tosi tärkeä tässä loppuvaiheessa, että vähän tällä toisella kädellä silottelee, että sinne ei jää semmosia niinku vedonjälkiä niin sanotusti. Ja nyt mua ihan tässä jännittää, kun mä teen kaikkien teidän edessä tätä näin. Katsotaan mitä tästä tulee. Mutta mun mielestä tää L'Orealin kynä on aivan loistava tähän näin. Ja siis tähän on vaikka minkälaisia vaihtoehtoja, muitakin vaihtoehtoja, miten tämän voi tehdä. Mutta mä tykkään, että mulla on tämmönen tosi tarkat linjat näissä kulmissa. Olisiko se nyt valmis? Ja musta tuntuu, että mulla on ihan hirveä puheripuli tänään. Mä oon ollut tänään yksinä kotona ja mulla on vapaa päivä ja sen takia varmaan tää puheripuli. Mut hei, yksi juttu vielä, mikä tekee kulmista vielä tarkemmat, niin on tämmönen, mä käytän Urban Decay tämän merkkistä näitä luomivärejä. Ja Naked 2 on tämä tosi paljon kaikissa blogeissa, kauneusblogeissa ja tämmöisissä näkee. Niin täällä on tämmönen, kaikista vaalein väri tämmönen kuin Skimp, tuollainen. Niin mä laitan sitä sanotaanko sitä kulmaluulle. Ja siis nyt varmaan jotkut kauneusblokkaajat niinku oikeesti, niinku, että voi ei kaamalla mitä se tekee, mutta mä käytän siis näitä. Ja mun mielestä nämä on ihan hyviä, ihan tarpeeksi hyviä tämmöisen taviksen meikkaajan. Et mä oon ostanut niitä semmosia kaiken maailman suteja, mutta mä en osaa käyttää niitä. Mä käytän näitä. Ja mä laitan tohon noin. Tää on aika vaalea, niin mä vähän sitten sormella sitä häivytän. Ja laitetaan nyt tänne toisellekin puolelle, mikä oli jo tässä valmiina. Niin niistä tulee vähän selkeämmät. Jos huomaatte ehkä mitään eroa siinä. Mutta tällainen on mun tutoriaali, hyvin helppo. Ja siis mä teen asiat niin kuin mä sanoin, yksinkertaisesti, helposti ja mahdollisimman edullisesti, koska tässä maailmassa menee niin paljon rahaa kaikkeen muuhunkin. Toivottavasti tästä oli teille apua ja kyselkää lisää kaikkia, että minkälaisia tutoriaaleja te haluaisitte. Mun mielestä näitä videot on itse asiassa tosi hauska tehdä. Näitä on mun mielestä hauskempi tehdä kuin kirjoitella ehkä jopa. No en tiedä. Mutta kuitenkin ihanaa kun ootte siellä kaikki mun mahtavat lukijat aina ja nähdään